että on ihana asia. Okei, se asia on, että Sugar Moon Lovin vaihtopetsi tuli, tai vaihtopetsi, joo. Mä tallensin äskeisen semmoisen videon, missä mä niin kuin avaan sen paketin. Ja mä niin kuin näen sen petsin ekaan kerran. Mutta sitten kun tää mun puhelin vähän sekoilee, niin se ei ladannutkaan sitä. Tai sit mä oon vaan niin tyhmä, että mä en muistanut painaa sitä yhtä nappia. Niin nyt tässä tulee toinen video siitä, niin sori mä en oo niin innoissani, mutta mä olin ihan sairaan innoissani siitä, kun mä sain nää petsit ja mä oon pahoillani, että mä epäilin, että sä et lähettäis näitä petsiä. Mä epäilen, että sä olisit huijari, mutta et sä oo, sä oot tosi kiva, ja mä luin sen kirjan, mutta nyt mä haluan, että tekin saatte lukea sen. Joo. No, moi. Tässä on tää kissa. Sä varmaan huomasit ne naarmut sen päässä. Toivottavasti ei haittaa. Mua ei ainakaan haittaa. Toivottavasti tykkäät siitä. Extra on metalli ja hiiri. Tee Sugar Moon Love. Ja tommonen iänä piirustus. Mä yleensä säilytän nämä kirjeet. Niin se on tosi ihanaa, kun tällainen tulee. Okei, sitten PS. Mehän voidaan ryhtyä kirjekkamuukseen. Joo, voidaan. Lähetän vaikka yksellä, että voidaanko, jos haluat. Okei. Ja siinä oli sen oikea nimi. Mut sitä mä en sille. Ja sillä lukee LPS-kollia. Ja sitten kisu, siinä juu, Hello Kitty, kisu juu. Sitten se maailman niin pätsi, että iänä. Eiks tää oo Se käytit tätä aina juontajana niissä sun yksissä. Ja noin naarmut ei haittaa yhtään, ei siis yhtään. Tää on niin ihana petsin, ei haittaa siis oikeesti tämä maailman ihanin. Ja yhdet pikku naarmut ei haittaa mitään. Ja sitten tämä hiiri, tää on jo mun 3. hiiri. Kiitos. Ja sitten kiitos, moi moi.